Moro Pauliina. Tervehdys Pekka. Tervetuloa matkalle rumpujen maailmaan. Kiitos kutsusta, tosi mielelläni. Sä oot sillä lailla harvinainen henkilö, että ei tule mulla ainakaan heti mieleen tämmöistä artistityyppiä, kuin mikä sulla on niin kuin tänä päivänä. Oletko sä vähän niin kuin lyömäsotin taiteellinen? Ehkä voisi sanoa. Niin paljon on tullut häröiltyä nyt, että taiteilijuus on ansaittu. Niin justiin. Ehkä. Joo, on sen levin kuunnella. Se oli mahtavaa musaa. Kiitos. Mielenkiintoista. Mutta hei, lähdetään menemään sun polkua. Elikkä lähdetään niin kuin menemään matkaa rumpujen maailmassa sun kohdalla läpi. Missä sä oot käynyt syntymässä? No mä oon syntynyt Oulussa. Ja mä oon niin tavallaan niin paljas jalkainen oululainen kuin olla ja voi. Ja siihen liittyy semmoista kiinnostavaa, ei niin rumpuihin liittyvää, mutta mä synnyin niin pienenä, mä synnyin tosi keskosena, että kaikki sanoi, että ei se taida ehkä nyt tosta selvitä, mutta jollain kummallisella sisulla ja apinan raivolla sieltä kuitenkin selvittiin. Ja mä Oulussa on sitten kuitenkin käynyt koulut ja pitkään siellä asunut ja se on ollut semmoinen kotikaupunki tosi pitkään. Joo. Minkälainen perhetausta sulla? Minulla on vanhemmat, äiti ja isä, niin kuin meillä kaikilla. Ja sitten minulla on sisaruksia. Mä olen sisarussarjan nuorin. Mulla on iso sisko ja iso veli ja sitten minä. Sitten meillä on joitakin lemmikkejä ollut. Myös hamsteri ja kääpiökaniini. Aha, okei. Okay. Ei koiria, ei kissoja. Okei, okay, okei. Okay. Oliko perheessä musiikki kuinka läsnä? Kyllä. Meidän isä soitti basunaa ja lauloi kuorossa ja Pohjan laulussa. Se oli Oulussa tosi niin kuin kuuluisa mieskuoro. Sitten se kuunteli, niin kuin, se rakasti Glenn Milleriä ihan täysin. Ja kasetteja soitettiin. Ja LP-soitin oli ja se LP-soittimen käyttäminen ja se neula-asia oli semmoinen kyllä, että kyllä siellä kädet melkein tärisi joka kerta, ettei nyt sössisi tätä hommaa, että tulee naarmuja levyihin, niin se oli sillä lailla läsnä. Äidin puolelta ei niinkään. Siellä on ehkä ollut semmoista niin kuin akateemisuutta ja semmoista toisaalta, että et niin kuin, ei ehkä sillä tavalla sitä pelimannihenkeä, että kun taas isä lähti Etelä-Pohjanmaalta Inarinkairaan talveksi töihin, niin hän hankki aina haitari ja hevosen. Just. Ja sitten hän on jopa, niin kuin mulla on semmoinen äänilevy olemassa, jossa hän laulaa ja soittaa haitaria, vanhoja kappaleita. Okei. Okay. Hän on siis levyttänyt artisti, tai oli? Hän on levyttänyt artisti, kyllä. Mutta se on hauskaa, että mä sain sen nyt niinku käyttöön ja ajattelin, että siitä voi jotenkin ehkä ammentaa, kun siellä on tarinoita ja sitten niitä kappaleita niin omaan tekemiseen. No, menee vähän sivuraiteelle. Oletko sieltä löytänyt ja ammentanut jotakin? En, mä sain sen ihan vasta itse asiassa CD:n. Niin mä en ole vielä ehtinyt sitä lähteä käymään läpi nyt tässä tämän toisen levyprosessin kiireiden keskellä. Aivan, ymmärrän, mutta ehkä seuraavassa vaiheessa sitten. Kyllä. Minkä ikäisenä muistat tämmöisen, niin kuin, tai muistatko minkä ikäinen olit, kun ensimmäisen kerran kuulit sellaista musiikkia, joka teki jonkunnäköisen vaikutuksen sinne? Kyllä se on yksi semmoinen C-kasetti, jonka mä todella vaikea arvioida sitä ikää, mutta selkeästi ala-aste iässä ja varmaan alle 10 vuotta todellakin selkeästi. Ja siitä oli yksi biisi, tuo YMCA, oli se kasetin aloitusbiisi. Ja mä en oikein edes muista, mitä muita kappaleita siinä oli, mutta se oli niin kuin ehdoton suosikki. Ja sitä mä jorasin siellä olohuoneessa. Ja se oli sitten jotenkin helppo, että kun se oli sen kasetin ensimmäinen kappale, niin aina vaan kelata alkuun ja aloittaa. Aika nuorena kuitenkin. Niin, joo. Joo, se, ja sieltäkö on lähtenyt sitten kiinnostus musiikkiin? Että onko se niin kuin sen jälkeen latu oli auki? Eli musiikkia rupesi tulemaan ja rupesi jotain uusiakin kappaleita huomaamaan, vai menikö vielä aikaa siihen, että se tapahtui? No siihen meni ehkä aikaa sinällään, että mä menin sitten pianotunneille ikään kuin siskon perinnön perässä, mikä on ollut ihan älyttömän arvokas asia. Että se ei ollut, se oli yksityinen pianoopettaja siinä lähellä meidän kotia. Ja mut se, että miten mä vaikka musiikin teoriaa hahmotan, niin on tullut sieltä, että piano on niin hyvä väline siihen.
Sitten mä taitoluistelin aika pienestä pitäen. Sieltä jostain niin kuin ihan, olisiko, mä en tarkkaan myöskään muista sitä, että milloin mä oon sen aloittanut, mutta tosi nuorena. Ja se vei paljon aikaa, että mulla sisko yleisurheili ja sitten urheiltiin niin kuin siinä samalla, kun taitoluisteltiin. Ja se oli enemmän semmoista urheilupainotteista se elämä silloin tosi nuorena. Ja mutta siellä pianotunnilla käytiin jatkuvasti. Ja sitten se oli jännä se taitoluistelun musiikkimaailma, että siellä käytettiin tosi paljon sit niin kun syntetisaattorimusaa, joka tuli tietyssä vaiheessa, ja jarrea käytettiin tosi paljon. Okay. Ja mulla ei niin kun ole semmoista järkevää musiikillista heräämistä, mikä liittyisi teini-ikään, kun silloin se oli niin sitä luistelupainotteista maailmaa. Ja kun muut jotenkin fanitti Alice Cooperia, niin meikäläinen etti jotain luistelumusiikkia Jarren tuotannosta ja siitä niin kun pätkiä ja muuta. Semmoinen musiikillinen herääminen siinä vaiheessa, kun mä sitten niin kun sen luisteluuran lopettamisen jälkeen ajattelin, että aloitin nykytanssin lukioikäisenä ja se estetiikka kutsui jotenkin puoleensa, niin sitten kun mä jouduin sen lopettamaan, kun mulla on semmoinen perinnöllinen selkävika, niin se musa oli ollut jollain tasolla niin kun kuuntelussa kuitenkin ja että niillä pianotunneilla mä kävin ihan lukioon saakka. Mutta mä en ollut koskaan Oulussa vaikka niin mainittuja musiikkilukioissa, vaan mä olin Kastelissa, joka oli urheilulukio. Ja sitten se, niin kun mä en voinut enää tanssia, niin mutta sitten se liikkuminen tavallaan, että mitä täytyy rumpusettia soittaessa tehdä. No täytyy tietää, että mikä raaja menee minnekin. Niin se korvasi sitten jotenkin sen tanssimisen, kun mä olin sitä tanssia miettinyt, tai nykytanssia ihan niin kuin ammatikseni asti. Ja jotenkin teatteripuolta, mutta ne leikkasi mun selän silloin, kun mä olin ihan parikymppinen. Ja mä olin nuorin potilas niin kuin semmoiseen leikkaukseen Oussissa siihen aikaan. Niin jotenkin se oli selkeä, että ei ehkä sitten se tanssimaailma, vaan itse asiassa musamaailma, mikä avautui sitten semmoisena, että sen harrastaminen eri tasoilla on mahdollista, mitä sitten elämässä ehkä jotenkin tapahtuukin. Eli pianon opiskelu. Kyllä. Ja se oli yksityinen opettaja. Aleniuksen rouva. Okei, rouva Alenius. Niin opettiko hän sulle nuotit myöskin? Opetti. Okei. Se on niinku jotenkin ehkä vähän harvinaisempaa. Mutta toisaalta pianon soitto on helpompaa kuin osaa nuotit. Totta. Että mutta sulla tuli niinku nuotin luku siellä jo sit jollain tavalla tutuksi sitten. Joo. Ja hän piirsi semmosia niinku silmälasia. Joo, silmälasit aina sinne, että kun meni tunnille ja esitti läksynsä, harjoitellun läksyn, niin kun tuli virhe tai oli joku tarkka paikka, niin Aleniuksen rouva pisti sitten sinne nuo silmälasimerkin. Aha, että tähän niinku tavallaan fokus. Joo, siihen just, fokus. Joo. Mutta mä en muista sitä hetkeä, että kuka on niinku selittänyt vaikka sen keski-C-asian tai ylipäänsä, mutta mä ensin jotenkin ajattelin siitä, että kun me soitettiin Michael Aaronin sitä sinistä eka osaa ja on se ensimmäinen kappale, niin jotenkin mä ajattelin, että okei, tämä on ykkönen, tämä on kakkonen, tämä on alaspäin ykkönen ja tämä on kakkonen, että se logiikka on tässä. Just. Mutta sitten se piti purkaa jossain vaiheessa uusiksi. Joo. Okei. Okay. Joo, toi on mielenkiintoista. Ja miten sitten sen jälkeen, kun sä olit ollut siellä soittotunneilla, niin kuinka menikö, olitko se kuinka kauan vanhaksi asti siellä? Mä olin ihan lukioikä asti. Elikkä teini-ikäisenä. Joo. Ja sitten loppu. Sitten se loppu, se tanssi ikään kuin jotenkin ajo tavallaan sen edelle. Ja sitten me kuitenkin soitettiin pääasiassa, siis ihan oikeasti klassista. Että siinä ei ollut vapaasäästystä laisinkaan. Niin se jotenkin minun lahjani klassiseksi ammattipianistiksi niin eivät sitten lähteneet kesäkoimun lailla kukoistamaan. Mutta siinä oli paljon viehättävää, mutta sitten siinä jotenkin teini-iässä se, että kun on niin tarkat säännöt, miten se tulkinta täytyy tehdä, niin se tuntui semmoiselta itselle siinä hetkessä turhauttavalta. Juuri näin. Joo. Itsekin muistan käyneeni junnuna näitä samoja vaiheita läpi ja aika nopeasti totesin, että tämä ei ole mun homma.
Olisi tietysti nykypäivänä varmaan aika paljon hyötyä, kun osaisi nuotit ja osaisi soittaa muutakin kuin rumpua. No mites sitten siitä asia jatkuu? Sä tuossa kerkesit jo sanoakin, että rummut tuli mukaan, mutta minkä ikäisenä sä oot niin kuin rumpuihin sen kosketuksen saanut? Mä oon ollut vasta 22 tai 23. Eli mä oon ollut tavallaan jotenkin ikään kuin vanha. Ja sen ymmärsi siinä vaiheessa, kun mä hain sinne Oriveden opistolle sitten kesken niiden OKL-opintoja, joihin mä menin lukion jälkeen suoraan. Niin, sorry. Ei mitään. OKL:ään menit heti, pääsit sisään ja aloitit siellä opiskelua. Ja oliko se siellä niin kuin vaan pelkän joku alakouluopettaja vai minkä opettaja? No se on vielä se niin kuin kansainvälinen opettajankoulutusohjelma, mikä on Oulussa. Oli siihen aikaan vaan Oulussa, käsittääkseni ehkä edelleenkin. Se tuli ehkä siitä, että mulla oli myös haaveita jotenkin teatteripuolelle ja tosi monet näyttelijät on ammatiltaan myös opettajia, koska se teatterikorkeaan hakeminen voi olla pitkä prosessi. Mutta sitten jotenkin yhdessä tämän selkäasian ja muun kanssa, niin se oli semmoista etsikkoaikaa ja sitten mä tosiaan tein sen päätöksen, että mä hain sekä Lahteen sinne kansanopistoon näyttelijäpuolelle että Oriveden opistolle ja sitten tein sen päätöksen, että okei, että ehkä se jotenkin tuli semmoinen, Suomessa kuitenkin niin kuin näyttelijäpiiri, että ainakin siihen aikaan näyttäytyi, tai mä jotenkin käsitin sen niin, että jos ei sitten ovet avaudu teakkiin tai nätylle, niin ammattiin näyttelijän töitä on vaikea saada. Että mestari kisälli suhteessa ei enää, niin kuin oppipoikana oli, niin kuin, ei enää teattereihin sillä tavalla otettu ihmisiä. Ja sitten mä ajattelin, että musa on ehkä erilainen siinä suhteessa, että se kenttä on niin kuin harrastelijan ammattilaiskenttä hyvässä ja huonossa on niin kuin laaja ja jopa niin kuin yhdistynyt. Kyllä. Joo. Sitten se Oriveden opisto tuli kehiin. Siellä on moni soittaja käynyt, jotka nykyään ammatikseenkin soittaa, niin tässä sun paikalla istuneita herroja, ja musta onko kyllä yhtään naista, joka olisi sillä. No, herroja ainakin on käynyt, niin moni on siellä viettänyt yhden vuoden. Ja sinä myös. Minä myös, minäkin bruttukseen. Ja sä menit sinne niin kuin rumpuhommaa opiskelemaan, vai? Mä hain sinne alttosaksofonilla. Ja missä vaiheessa tämä alttosaksofoni tuli sun repertuaariin? Se tuli jotenkin siinä niin kun heti lukion jälkeen siellä jotenkin te OKL-opintojen kanssa yhtä aikaa. Se on tosi vaikea jotenkin ajoittaa ja mä kävin Nurilan Jaakolla. Tunneilla Oulussa, siellä kuitenkin puhalinperinne on niin vahva ja soittokunta oli ja ja mä en oikein tiedä, siitähän se tuli, kun se piano on niin tavallaan yksinäinen soitin, kun ei vapaa-säästystä ollut soittanut, eikä niin kuin bändissä kiippareita. Niin jotenkin se kokemus siitä, että mä ajattelin, että mä haluan niin kuin jotenkin jakaa sitä elämystä isommassa orkesterissa. Sitä ajattelin, että taidot ei riitä, tai ei ole semmoista soitinta, millä voisi vaikka niin kuin konsan bändeihin hakea tai yhtyä ikään kuin sinne suuntaan, niin sitten jotenkin se puhallin, ehkä myös siitä isän pasuunasta, niin kuin tuli vaihtoehdoksi. Vasketti jotenkin, mulla oli sellainen ajatus, että niitä pitää niin aikaisesta lähteä työstämään, että ihan niin kuin jotakin fonia ei tarvitsisi, mutta oli jotenkin sellainen naivikäsitys, että foni on helpompi. Onko fonissa vähän iisimpi ansatsi? Vähän iisimpi ehkä on. Se antaa anteeksi iltapäiväfonistille. Ja mä rohkaistuin siihen tarttumaan ja sitten se kokemus tehdä yhdessä, ei mulla siinä vaiheessa ollut mitään bändikokemusta, niin se oli jotenkin tosi tärkeä ja antoisa, että mä en ole täällä yksin ja mä hoidan tämän oman tonttini edes jotenkin, niin orkesteri kuulostaa just näin. Enemmän kuin osiensa summalta. Joo, ja siis välttämättähän sitä ei tarvitse soittaa siellä koko ajan, vaan se on ne osat, jotka sitten on lappuihin merkattu. Just näin. Loppuja voi nauttia. Kyllä. Joo. Juuri näin. Joo, eli mennään sinne Orivedelle. Sä menit siis sinne fonin kanssa. Joo. Alttofoni. Alttofoni. Joo. Siellä kohtasit sitten paljon kavereita, joitain tuttuja soittajiakin, jotka niin kuin nykypäivänä sitten on tuolla ammattikehissäkin jo.
Kyllä, ja siellä kulki ikään kuin semmoisia tarinoita niistä suurista taitureista, joita siellä oli edellisvuosina ollut. Sielläkö tapahtui tämä rumpuhomma? Kyllä. Kiinnostus. Joo. Mä jotenkin eksyin, kun semmoinen pieniä koppeja siellä D-talon, missä me asuttiinkin, se muusikkotalon, niin siellä kellareissa. Ja siellä oli yksi setti, joka mun mielestä oli niin kuin talon setti, että sitä sai hipelöidä ja käyttää. Niin mä jotenkin eksyin sinne ja sit mä aloin viihtyä siellä. Ja siitä se lähti ihan jopa semmoisena niin kuin turbovaihteella ja mulla tuli aivan semmoinen niin kuin usko, että vielä voita, että ei ole liian myöhäistä tai että kun tarpeeksi tahtoo ja haluaa ja tekee töitä sen asian eteen, niin mä saan noin jäbät kiinni. Just näin. Joo, kyllä pitää uskoa aina asiaan, kun mitä rupeaa tekemään. Saitko siellä Orivedellä jotain opetusta rumpuja? Joo. Isotalo Ari tuli sitten apuun ja mä sain vaihtaa vielä silleen, että mä en muista, olisinko mä määrittänyt silloin tavallaan pääinstrumentti se alttofoni ja sitten rummut sivusoitin tai jotenkin näin, mulla oli ehkä jotain kiinnostusta ikään kuin ollut, mutta mä sain vaihtaa mielestäni niin, että mä olin sitten rummuissa ikään kuin pääsoittimena kuitenkin sen lähestulkoon koko ajan, kun tämä herääminen oli tapahtunut syksyllä pienessä kopissa. Sä muistat hyvin ton hetken, kun siellä jotakin tapahtui, niin minkälainen? Kerropas vähän tarkemmin, että mitä sä niinku oikein rupesit hiffaamaan, sit, kun sä rupesit siellä koputtelemaan niitä rumpuja, niin mitä siellä oikein sitten tapahtui? Oliko se luontevaa? Se tuntui tosi luontevalta, joo, toi on, kiitos johdatuksesta. Se tuntui luontevalta ja se siitä syntyi ikään kuin koreografia. Tai mä jotenkin ajattelin, että se komppi on se koreografia, miten, se koreografia, jota aiemmin oli niin kuin tehty siellä tanssisalissa, mutta että kun nyt tietää mitä ja missä järjestyksessä, niin siitä voikin syntyä niin kuin groove, joka mulle edusti tavallaan siinä hetkessä sitä koreografiaa. Just näin. Ja Arin neuvolla se vuoden verran suurin piirtein siellä sitten opiskelit. Jatkuko miten siitä sitten rumpujen soittoa? No Arin loistavilla neuvoilla mentiin se, ja sen jälkeen mä lähdin ihan pokkana hakemaan konservatoriolle. Ja mä olin niin kuin reilu puoli vuotta soittanut rumpuja, mä ajattelin, että ei se auta kovaa niin kuin täysiä päin kaikkea sitä, mitä elämällä on tarjottavaa. Onneksi sitä on niin kuin nuorena pystyissä, kai se on sen tarkoituskin. Ja no ei mua kumma kyllä otettu vielä Jyväskylän konsalle sisälle eikä muuallekaan. Ja palasin sitten autotalliin ja mä hankin rummut. Ja Ekforsi Eki, loistava oulainen rumpali, sanoi mulle, että nyt vaan ostat sen setin. Että se on ihan sama, minkälaiset ne tavallaan on ne pöntöt. Mutta että sä pääset soittaa. Ja mä tein työtä käskettyä. Nyt mä en edes muista sitä merkkiä, mutta sitten lasahti Haitsu ensimmäisenä, eli se hardware ei ollut kovin niin kuin laadukasta, mutta sillä mentiin. Ja sitten toi Prusikoukku oli bändi, minkä mä löysin jotenkin niin kuin kansanmusan puolelta. Ja siihen aikaan se oli mulle ainakin ensimmäinen bändi, jossa yhdistettiin ihan sähköisiä soittimia ja Ville Kangas soitti ihan kai sähköviuluakin. Älkää tuomitko nyt, jos se oli tavallinen viulu. Mutta siellä on ihan niin kuin lyömäsoittimia, rumpuja ja kun suomalaisessa kansanmusassa ei ole sitä traditioa lyömille ollenkaan vahvana. Kiviä on soiteltu arkkaisessa musassa, mutta meillä ei ole syntynyt vahvaa traditiota siihen. Niin se oli itselle semmoinen, että vau, mikä bändi ja vau, että niin kuin pelimannimusaan voidaan tuoda tämmöisiä elementtejä. Joo, siis niin kuin kansanmusa on käytännössä niin kuin viulu, maniskaa, ehkä maniskaakaan ei niin paljon, mutta ja kontra. Viulut ja kontra on melkein ollut se meidän kansanmusa. Pitkälti ja haettar sitten tietysti, joo. Joo. No miten tämä jatkuu tämä sun rumpumatka sitten? No sitten mä jäin Ouluun ja sitten opiskelin sen opettajatutkinnon loppuun ja soitin yhtä aikaa. Meillä oli semmoinen Mary Poppin. Ja tää oli niin kuin, se on tyttö, tai oli tyttöbändi. Siinä oli tosi paljon porukkaa musiikkikasvatuksen puolelta. Siis varmaan, no ei ihan kaikki muut.
Mutta melkein kaikki muut. Tosi taitavia laulajia 3 vai jopa 4 välillä. Ja sitten me soitettiin, sitten siinä oli jo kitara, basso, puhaltimet, fonitrumpetti ja sitten niinku rumpusetti. Ja me rohkeasti vedettiin klassikkoja, niin kuin tanssimusaa, Aretha Franklinista Celebrationiin sitten Ultra Braata myös. Ja kyllä täytyy sanoa, että siinäkään ei rohkeus sitten tietenkin pettänyt mennä niin määräkoiran lailla suoraan naamaella luolaa ja ajatella, että kyllä tämä tästä. Ja se oli mahtava oppikoulu. Ja yhtä aikaa me soitin humppa triossa. Okei. Okay. Ja se matka Katjan ja Jarin kanssa oli älyttömän opettavainen kanssa, että sitä niin kuin soittamista tuli niin paljon, kun 5 settiä veivataan ja opetella sitä hommaa, että mä oon niin kuin ihmisille velkaa paljon siitä heidän kärsivällisyydestään antaa mun oppia sitä työtä tehdessä. Ja kun usein tulee se ajatus, että kuinka valmis täytyy olla, että sinne kentälle voi mennä, niin mä oon saanut tommosen tosi hienon mahdollisuuden ihmisten kautta. Kyllä. Joo, ja siis toi, siinä tulee väkisinkin se semmoinen rutiini siihen soittamiseen sitä kautta, että sitten niin kuin tietty juttu on jo sitten niin kuin, vähän niin kuin sisäänrakennettuna sitten, just kun näin. Tarpeeksi kauan sitä tehnyt. Ja sitten kun oltiin bilebändi, niin se, että sinne sai niinku pukeutua tai pystyy ottaa jonkun roolin ja sovittiin, niinku, että mikä on nyt tyyli ja mietittiin sitä hommaa. Ja sitten se alkoi palvella ikään kuin vähän teatterillisena asiana myös, mihin oli kiinnostusta. Ja vähän semmoista, että aina voi vähän vaihtaa ja aina voi tuoda eri puolia itsestä esiin, vaikka mä täällä teen niinku tätä perustyötä tälle bändille. Ja mulla on semmoinen ajatus siitä, että mä ymmärrän, miksi rumpalit ja laulajat ovat löytäneet toisensa jopa siihen ihan intiimiin suhteisiin saakka, koska tavallaan keikoilla se, että mitä sä katot, no laulajien takapuolia. Ja se, niin kuin, että mikä meidän tavallaan se setupin järjestys perinteisesti on, niin se oli jotenkin hauska. Pysty kommentoimaan, että ei teillä mitään ihmeellistä niin kuin laulajille, ei siellä mitään ihmeellistä tapahtunut, että kaikki on hyvin, että mä näin. Ja jotenkin se yhteisöllisyys siinä soittamisessa ja se treenaaminen ja se jotenkin grooven hakeminen ja se oman roolin ymmärtäminen ja basistin kanssa jotenkin asioiden jakaminen, saatikasta kitaristia. Olihan meillä kiipparistikin siinä bändissä, että niin kuin iso orkesteri, jolla sitten veivattiin muun muassa 4/5 spesiaalin kesäbändinä. Just joo. Ja saatiin opetella hommaa. Sehän on mahtavaa. Tämä bilebändivaihe, miten kauan se kesti siis? No kesti se varmaan 6-7, mitä mä nyt uskaltaisin sanoa. Mm-hmm. Alle 10 selkeästi, mutta kuitenkin siinä oli hyvää pöhinää useita vuosia. Varmaan ainakin 7 nyt, kun rupeaa ajatella, mitä sitä elämässään niin kuin teki, niin jotenkin näin. Ja ihmiset silloin vielä, kun opiskeltiin, sitten siinä tuli kuitenkin työelämäkuvioita jo. Sitten toki sitten tavallaan ehkä lähti vähän jotenkin karsiin. Mutta sitten tuli tavallaan tilanne aikansa kutakin niin kuin elämässä nyt ylipäänsä on. Ja sinä aikana kuitenkin sitten sen myös sen tanssimusan kanssa, sitäkin veivattiin aika pitkään, mutta aikansa kutakin senkin kanssa, niin sitten siinä aikana oli ehtinyt kehittyä erilaisia kokoonpanoja. Ja kun mä lähdin siis Thomas Himeno siellä Oriveden opistolla, oli kans ihan räjäyttävä asia, koska meillä oli semmoinen charanga-bändi. Ja muun muassa Pöyhösen Walterin kanssa käytiin sitten Thomasin siis luona tai tunneilla. Me soitettiin siellä kuubalaisia lyömiä ja mä innostuin siitä ihan hirveästi ja mä lähdin eka kerran Kuubaan sen jälkeen. Oho. Ja olin siellä reilun 1.5 vuotta opettelemassa elämää. Opeteltiin siellä niitä kuubalaisia perkkojakin, mutta enemmän vielä sitä elämää ehkä siinä vaiheessa. No, mutta se kuuluu. Tulee sinne sivussa. Just näin. Ja sitä myötä ikään kuin sen bilebändin ja sen tavallaan rumpusetin soittamisen yhteydessä oli kuitenkin, meillä oli sitten Ouluun perustettu Los Mullet Jani Tors, loistava kuubalaisen musan orkesteri. Ja vaihtuvalla miehityksellä sitten niin kuin se vähän laajenikin se orkesteri ja sillä tehtiin vuosia kanssa keikkaa, koska toi Karppisen Lassi
mahtava kitaristi ja tresisti ja niin Lassilla oli niinku tavallaan semmoista teoreettista tietoa tosi paljon kuubalaisesta musasta ja me muut tultiin ikään kuin sitten oppimaan sitä myös jollain tasolla. Ja Oulussa ei nimittäin kuitenkaan sen tyylistä musaa ollut mitenkään. Mitä vuotta tämä on suurin piirtein ollut? Vitsi, sä kyselet paljon. 90-lukua. Kato, kun tuo korona sekoittaa kaiken. Niin se 2000-luvun, 2000... Kuitenkin 2000-luvulla. Joo, ja ennen niin kuin 2010, mä oon 2013 sitten muuttanut Helsinkiin. Mutta sanoisin, että just siinä ihan 2000-luvun alussa, siinä 2008, just. 9, joo. Eli mennään kuitenkin, mua kiinnostaa heti tämä Kuuba. Joo. Sä siis asuit siellä puoli vuotta. Mä asuin siellä puoli vuotta. Minkälainen maa se on? Se on todella kiinnostava maa, se on todella originelli maa. Ja kun mä olin siellä silloin itse asiassa 2000-luvun niin kun vaihteessa, se ei ollut vielä, esimerkiksi siellä ei ollut niin kun netti ollenkaan vapautunut sillä tavalla, mitä se on nyt. Ja se tavallaan se arkipäivän haasteellisuus jotenkin tulee siitä systeemistä, että niin kun opiskelet sä mitä tahansa ja harjoitat sä mitä ammattia tahansa, niin juuri se, että kaikki saa saman korvauksen valtiolta, joka on sitten aika pieni. Hmm. Kyllä sen taataan niin kun ne perusasiat ja se koulu, että koulutushan on ilmaista, kaikki kuubalaiset osaa lukea, osaa kirjoittaa. Niin kun vastasyntyneisyys, kuolleisuus on siellä ihan Suomen tasoa. Ja mutta sitten niinku tavallaan se, että kun sä oot aikuisien saavuttanut, niin millä niinku jotenkin, ikään kuin miten niinku toteuttaa niitä omia intressejä. Siellä on ihan sairaasti muusikoita, se alkoi jotenkin selvitä. Siellä on myös ihan sairaasti naisinstrumentalisteja, tai no sairaasti siis paljon. Siellä kouluttaa siis huomattavan paljon. Mutta sitten kun mä oon ollut siellä myöhemmin, niin oppi ymmärtämään, että sielläkin on niinku eturivin bändit, jotka on pääasiassa niin kuin miessoittajista koostuvia ja sitten naislaulajia. Mieslaulajia toki myös. Mutta että tietynlainen niin kuin hierarkia siellä on myös, ja siellä koulutetaan niin paljon naissoittajia, että niillä ei ole sitten töitä niissä eturiviorkestereissa. Mutta tämä selvisi mulle vasta myöhemmin. Koska mä sitten tavallaan palasin sinne Kuubaan niin kuin soittamisen ammattiopintojen niin kuin lopulla. Ja se kytkös kyllä oli syntynyt jo silloin aiemmin. Ihan, että se on kiinnostava yhteiskunta ja se, että se minimalistisuus ja tavallaan kaiken se yltäkylläisyyden puute, niin silti ne ihmiset, vitsi niitä niin kuin soittajina, mikä ammattitaito, mikä niin kuin kunnianhimo, ja aivan niin kuin käsittämättömillä, kun sinne on lahjoitettu sit soittimia paljon ulkomailta. Ja soittaminen ja urheilu on se, millä sieltä Kuubasta voi päästä pois. Onpa tämä nyt todella niin kuin sekavaa sellaisesta Kuubasta. Mutta siellä on niin paljon, että sitä on vaikea kuvata niin lyhyessä ajassa. Mutta jos vaan, se on äärettömän kiinnostava maa. Oliko tämä Buena Vista Social Club ilmestynyt jo silloin? Ei. Oliko? Tai sanopas, millä nämä vuonna se on tullut. Miten mä voin? Mä en nyt muista itse vuotta, mutta mä luulen, että tämä on ehkä voinut just ehkä tulla. Että olisiko tämä voinut olla niinku semmoinen lähtöjuttu tavallaan, että mikä on sitten vähän niinku täällä yhtäkkiä noussut kaikkien huulille, että se olisi sitten saanut jotakin aikaa. Ja sehän oli näkyvä asia, sitä markkinoitiin niin kuin näkyvästi. Mutta mä en silloin eka reissulla, mä en tunnista, että se olisi ollut mulle silloin vielä tuttu. Mutta koska mä menin sinne ihan niin kuin eri kanavia pitkin, järjestin paikkani itse ja Hans Halmari, semmoinen silloin vielä nuori herra, niin oli ollut siellä ja mä jotain Aleksanteri-tekniikka-kurssilta bongasin, niin kuin tavallaan siellä oli kytköksiä Hanssiin ja Hans oli silloin siellä San Antonio de los Banjosin elokuvakoulussa, jossa tuo Coppola on opettanut. Okay. Se on todella kuuluisa koulu, niin kuin jenkkienkin silmissä sitten kytköksi vuoksi. Mikä paikka se muuten oli, missä sä siellä olit? Havannassa. Joo, ja perheessä, kuubalaisperheessä asustelin ja sain ikään kuin sen kosketuksen siihen, mihin turisteilla on todella vaikea päästä. Sitä niiden arkea siellä sitten koko ajan. Joo. Oliko siellä koko ajan se musa päällä? Soiko siellä koko ajan? No se soi, sanotaanko, että se soi melkein, siis kaikissa niin kuin julkisissa tiloissa kyllä. Siellä meidän kotona ei ehkä niinkään,
mä mietin edes, että oliko siellä niin kuin, että oliko perheellä stereoita, että se tavallaan mitä ihmisillä kotona on. Mutta sitten mä aina veivasin semmoisella pienellä Kiinassa tehdyllä punaisella pyörällä, niin kuin ykkösavenuelta sinne nelikakkoselle, missä oli tota Jorge Ruiz, joka mua opetti. Ja se oli kiinnostavaa, että meitä oli tosi monen ikäisiä oppilaita. Ja sitten aina välillä, kun se antoi harjoituksen, siellä ei ensinnäkään ollut rumpusettiä, vaan se oli semmoista puisista, tavallaan niin kuin pädisetti, puuta ja muoviset niin kuin lätkät siihen päälle. Ja sitten soitettiin sitä settiä tai samantyyppistä virveliä, tehtiin harjoituksia, paljon perustui ikään kuin klassiseen ikään kuin käsitekniikkaan. Ja siinä oli semmoinen sohva, jossa istuttiin ja odotettiin omaa vuoroa. Ja siellä oli ihan siis tosi nuoria koululaisia. Ja tuota, jolla oli koulupuvut päällä, ne odotti mun kanssa siinä soffalla. Ja sitten kun tuli oma vuoro, saatiin harjoitus, mitä jatkettiin, niin tuota, Jorge lähti hakemaan kalaa. Koska se oli saanut niin kuin puskaradion kautta viestin, että sitä kalaa on siellä ja siellä avenueella sen hetken. Sitten se palas ja hänen siis tuota, aika iäkäs äitinsä asui vielä siinä samassa talossa tai huoneistossa, missä sitten tämä kaikki harjoittelu tapahtui. Ja se oli semmoista hyvin monimuotoista ja erityyppistä kuin minkälaiset olosuhteet, kyllä, vaikka meillä on soittotunneille. Joo. Joo. Todella mielenkiintoista. Mitä kieltä sä siellä puhut? Espanjaa. Sä puhut espanjaa? No mä nykyään puhun espanjaa, mutta sinne mennessä mä en puhunut. Mutta on todella hyvä motivaatio opiskella kieltä, kun on siinä maassa, asuu perheessä, jossa ei puhuta muuta kieltä. Alkuunhan mä vaan vastasin kaikkea, että sii. Ja sitten kun ne on sillä, että ne varmaan kysyy, että no syötäisikö paskaa? Ja mä oon sillä lailla, sii. Niin, että all right, että tällä tasolla mennään. Mutta sitten iltaisin mä tankkasin ihan niin jotakin espanjan oppikirjaa, mitä mä olin ottanut mukaan. Ja sitten 3 kuukauden jälkeen tuntui, että ei ole enää ihan niin hiki, ei ole ihan niin punainen, kun puhuu sitä kieltä. Ja se, että kun sä oot niin kielikylvyssä, ja se englanti ei ole vaihtoehto. Niin, koska, ei puhu sillä niin, tästä. Ei. Okei. Okay. Tai ne puhuu, kun ne sanoo, että joo, kyllä mä puhun, niin sitten ne puhuu ehkä 3 sanaa, tai silloin puhuivat. Niin, mutta niin se tuli aika nopeasti. Just. No, saiko se siellä semmoisen, että sulle tarttu kuubalainen musa sitten sieluun ja sydämeen? Kyllä se tarttuu, ja mun mielestä Montuno piano on ehkä yksi maailman siisteimmistä asioista. Se on jotain ihan uskomatonta, että niin kun soitin, joka on niin laaja-alainen ja varioiva ja minkälainen repertuaari tavallaan niin kuin pianolle kautta kipparelle on maailmassa olemassa. Ja sitten se kuitenkin se kuubalaisen musiikin, mä jotenkin hahmotan sitä niin, että kun ensinnäkin usein lyömäsoittaja, että se ei ole semmoista niin kuin individualismiin perustuvaa, anteeksi, taas, että toi rumpusetissä on niin paljon osia, mutta siellä on vain yhdet aivot sen takana. Ja sitten taas, kun sulla on rytmisektio, joka koostuu useista lyömäsoittajista, niin siellä on useat aivot, vaikka on tosiaan aika tarkat säännötkin, miten soitetaan, mutta jotenkin se ajatus siitä jaettavuudesta ja jakamisesta ja itse olla osa sitä kokonaisuutta, mutta se, että minkälainen on Montuno piano niin kuin lyömäsoittajan näkökulmasta. Niin se, minkälainen se on? No, aika rytminen. Toki siellä on se harmonia, mutta pianossa on tietysti aina harmonia, melodia, rytmi, nämä elementit, mutta se on jotain, en mä osaa sitä selittää, miksi se on mun mielestä aivan taivaasta tippunut juttu. Montuno piano on taivaasta Montuno piano. Onko se sellainen instrumentti, kun kuunnella kuubalaista musaa, niin se on siellä aina? Vai onko se vaan joskus? No mun pienen asiantuntemuksen mukaan, niin se on kyllä siellä lähestulkoon aina. Toki se riippuu siitä tyylistä, että niin kuin, jos se on tosi kevyttä kamaa, boleroa tai jotenkin näin. Ja nyt kaikki kuubalaisen oikeat asiantuntijat, niin voit ehkä sulkea korvanne tai tulla tänne haastateltavaksi. Saa tulla. Niin, mulla oli semmoinen uskomaton innostus siitä, mutta sitten se jollain tapaa on jäänyt. Ja flamenco on se, mistä mä tiedän paljon enemmän kuin kuubalaisen musasta. Mutta niin kun, onhan se olennainen osa sitä kaikkea niin kun, niin kuin isojen niin kuin brassibändien ja mambon ja sitten niin kuin tavallaan Sonin soittamista. Joo, tämä on sillä lailla kivasti sekoittunut, koska Yhdysvalloissa taas sitten on niin kuin osattu ehkä kaupallistaa tämä kuubalainen musa, että siellä niin kuin jatsia
ja kuupalaista on vähän niin kuin miksattu joo. yhteen. Ja siellä esimerkiksi rumpusetille on paljon niin kuin tuotu juttuja, jotka on varmaan alun perin lähtenyt sieltä kuupalaisesta musasta. Joo, kyllä. Ja Kuuba on ollut niin kauan niin kuin eristyksissä. Joo, joo. Ja tietenkin se, että kun siinähän oli sekin lainsäädäntö, että jos kuubalainen pystyy saavuttamaan niin kuin Amerikan mantereen jollakin tavalla, niin hän saa automaattisesti Amerikan Yhdysvaltain kansalaisuuden. Okay. Ja siellähän joo. sen takia niitä ylityksiä on tehty tosi, tosi niin kuin hasardistikin. Ja joo, onhan se tänä päivänä edelleenkin samanlaista? Vai joko sieltä pääsee vähän vapaammin lähteen? Siinä jos, ainakin tämä Buena Vista-porukkahan kävi, hän teki maailman rundin. Muusikot on päässyt, eturivin muusikot ja eturivin urheilijat aina, esimerkiksi Sotomayorkin korkeuspää. Se oli jotenkin silloin, se asui lähellä, missä mä asuin siellä. Se oli kuitenkin niin kuin lähetystöaluetta, missä mä asuin silloin eka kerralla. Niin onnistuinko mä jopa näkemään Sotomayorin sitten, tai ainakin mulle esiteltiin se talo, missä hän asuu. Okay. Mutta ne on päässyt niin kuin lähtemään niillä viisumeilla, mitä heille niin kuin tavallaan valtio on antanut. Mutta periaatteessa Kuubassahan ei tavallisen ihmisen ole mahdollista sinällään lähteä. Tai silloin ei ollut ensinnäkin se, että se on tehty taloudellisesti niin vaikeaksi. Että viisumit maksaa aivan järjettömästi niin kuin tyyliin kuubalaisen puolen vuoden palkan. Ja siellähän ei edes lentokentältä, Havanan lentokentältä ei ole olemassa mitään julkista liikennettä Havanan keskustaan, koska tavallaan julkinen liikenne on luotu kuubalaisille. Kuubalaiset eivät sitä tarvitse, koska he eivät poistu saarelta. Mutta se on liennyttynyt ja Obaman aikaan mun käsityksen mukaan siinä diplomaattisuhteet palautettiin 59 vuoden jälkeen. Ja sitten mutta kun Trump astui kuvioon ja sitten sinne tuli tämä, mä olin 2018 siellä nyt edellisen kerran, niin silloin Kuubaa syytettiin tämmöisestä niin kuin auditiivisesta tai tämmöinen, mikä helkkari se termi oli, semmoinen terroristihyökkäys, niin että ne olisi niin kuin tavallaan niin korkea ääntä ajanut Amerikan Yhdysvaltain lähetystöön, että siellä on ihmisille tullut päänsärky ja huimausoiretta. Okay. Ja se on ollut tavallaan tämmöinen niin kuin terroriteko, ja ne diplomaattisuhteet katkaistiin uudestaan. Okay. Tämä on tätä. Tämä maailman politiikka. Niinpä, sanoppa muuta, mutta ei mennä siihen. Ei mennä. Tämä Kuuba on niin kuin siis todella mielenkiintoista. Ja kuubalainen musa, se on niin kuin mullekin tehnyt ison vaikutuksen, että täällä kotimaassa aika harvassa paikassa sitä vaan niin kuin kuulee, että ja varsinkin suomalaisin voimin toteutettua musaa. Että niin mä en hirveän monta bändiä tiedä, yhden tiedän, mikä soittaa. Joo. En tiedä, soittavatko enää, mutta ovat levyttäneet suomen kielellä kuubalaista musaa, ja se on hieno, salsamani. Joo, niin on, kyllä. Miten matka on mennyt tämän Kuuban session jälkeen? No sitten kun mä olin ollut Kuubassa, niin mä palasin Ouluun. Ja Oulussa tosiaan meillä oli se oma bändi, mutta siellä ei ollut niinku muuta mahdollisuutta sinällään. Eikä siellä ole oikein niinku kuubalaisen musan asiantuntijoita, eikä sillä tavalla lyöjiä. Sitten mä tapasin Joonas Videniuksen, joka on suomalainen flamenco-kitaristi. Ja hän pyysi mua soittamaan kanssansa ja hän oli laittanut bändin pystyyn ja siitä lähti ikään kuin, sekin on nyt niin hauska asia sitten, että flamenkossa on Kuuba-vaikutteita, koska niin kuin Las Canciones de Ida y Vuelta, eli ollaan menty Espanjasta Kuubaan ja tultu takaisin, niin eihän se ihminen niin kuin tyhjin taskuin lähde mistään, missä menee. Mm. Että siellä se tavallaan tuli sitten jossain vaiheessa taas vastaan, mutta että siitä lähti se tutustuminen flamenkoon, mitä mä en olisi niin kuin ilman Joonasta varmastikaan löytänyt, koska mulle ei ollut niin kuin flamenko sillä tavalla itselle tuttu. Ja Oulussa sitä tavallaan se ei ole ollut jotenkin sillä tavalla näkyvissä ennen sit, kun tavallaan Joonaksen myötä niin kun se tuli jotenkin Oulussa näkyväksi. Siellä on Oulussa on ollut flamenco-tanssi hyvin näkyvillä. Ja siellä on ollut niin kun flamenco-tanssiharrastajia tosi pitkään. Mutta se on tavallaan sitten, kun se on tanssikoulujen hallinnassa. Niin sitten se on eri kuin jotenkin se musaskene ja ne soittajat. Niin kuin me Suomessa ollaan onnistuttu hyvin siinä, että me ollaan aina erotettu soitto ja tanssi toisistaan eri paikkoihin, vaikka oikeasti niiden kuuluisi olla samassa paikassa yhtä aikaa. Niin sitä kautta me lähdettiin tutkimaan sitä flamencoa
Ja tota, se jäi sitten vähän se kuubalainen musaa muuten kuin, että me sillä Los Mullet Janitorsilla sitä vedettiin. Mutta että sen tilalle ikään kuin tuli jo sitten niinku flamenco-rytmiikka ja sen teoria ja sen jotenkin selvittäminen ja sen salaisuuden ja mystiikan avaaminen. Kun sä puhut tuosta tutkimisesta, niin onko se vähän niin kuin mennytkin aina sitten vähän niin kuin, sä oot herännyt, sun on tullut tämmöinen tutkijan mielenkiinto tavallaan lähestyä sitä musaa, että sä oot voinut tutkia sitä ja avannut sitä kautta sitä itsellesi. Vai onko sä mennyt vaan, kun sä oot kuullut jotakin, että wow, mitä tää on, ja sitten? Vähän tilannesidonnaisesti tää, että se vau, mitä tää on, niitäkin todellakin on, niitä kokemuksia. Mutta sitten se, että kun ei ollut sitten perkussionistiakaan paljon ollut, niin ei Joonaksella ollut kauheasti vaihtoehtoja. Niin ikään kuin sen kautta, että mulle annetaan tilaisuus jotenkin avata, tai tilaisuus niin kuin liittyä johonkin, mikä vie jonnekin, niin sitä kautta siinä on ehkä ollut se semmoinen tutkimisenkin, kun on ollut myös pakko ottaa selvää. Että se ehkä se semmoinen kunnianhimo, että mä nyt en voi tää läpsytellä vaan, että siltä miltä musta nyt sattuu tuntumaan, että se ei ole oikein sitä traditiota kohtaan. Niin. Mikä se on se perussoitin, mitä siellä rytmisoittimilla soitetaan siellä flamencossa? No nykyään siellä soitetaan vaikka ja mitä myös, mutta kyllä se on se kahon, eli se niin kuin laatikko, minkä Paco de Lucia sit niin kuin perusta tavallaan otti flamencoon, kun hän niin kuin uudisti flamencon, puhutaan flamencon nuevosta. Että tota, sitä ennen alun perin hän on soitettu pöytää. Ja siellä on palmakset, eli suomalaisesta näkökulmasta tavallaan taputukset, mutta kun se on ihan oma soittimensa ja se on niin huikeeta, mitä ne niin kuin taputtamalla eli palmastamalla tekee, niin se traditio, se niin kuin tavallaan vanhempi traditio on perustunut niin kuin pöytään ja palmaksiin. Ja sitten tosiaan Paco de Lucian myötä se kahon lanseerattiin ja sinne vielä laitettiin ne kitara-A-kielet, että kun perussa mun käsityksen mukaan kuitenkin niin on soitettu myös ihan pelkkää boksia ilman, että haetaan sitä semmoista tavallaan niin distortion soundia, virvelisoundia. Ja siitä se lähti elämään sit siellä omaa elämäänsä ja on osa hommaa nyt. Aivan. Minkälaisia rytmejä siellä niin soitetaan? No, aika monenmoisia. Sekinhan on tietysti ihan siellä ei ole mitään 4/4 tyyppistä. On siellä, kun soitetaan tangosta ja rumbaa, niin ne on. Ja se rumba on taas eri asia kuin kuubalaisen musiikin rumba. Kuubassa niin kuin jotenkin mä en edes päässyt sinne rumban salaisuuksiin. Mä oon ollut niin kuin rumba-sessioissa kyllä. Mutta tota, se kun se on sitä jotenkin se syvin, tai syvä rumban olemus, on taas sitten, mä jotenkin yhdistän niin, että kuubalaisen musan syvä rumban olemus on sama kuin flamencossa ne cante hondot, eli ne todella syvät laulut, jossa sitten niin kuin ei itse asiassa, no lyömäsoittimena on toiminut alasin esimerkiksi, mutta se ei ole semmoista samaa rytmistä, niin kuin, rytmisten jakojen ilottelua niin kuin lyömäsoittimilla, vaan se on niin kuin se laulu on siinä niin mittavassa pääosassa, ja siinä on jopa välillä niin, että siinä ei ole harmonisia soittimia ollenkaan, vaan se on vaan se pelkkä laulu. Ja ne jotenkin korreloi ehkä sen niin kuin musan semmoisen syvyysasteen perusteella semmoisella, että niin kuin, että vähän ehkä niin kuin iso metsä tuolla suolla niiden sauvojen kanssa. Niin mä jotenkin näen sitä, että täytyy olla todella pitkällä siinä tradition tuntemuksessa, jotta niin kuin saavuttaa sen kuvassa. Se on siihen sahteriaan. Se varmaan vähän pätee kaikkiin näihin tämmöisiin vähän. Joo. Oikeastaan kaikkea musaa, jos puhutaan, niin se traditio on hyvä kyllä tietää. Ja jotenkin mennä sitä päin. Kyllä. Tämä on erittäin mielenkiintoista kyllä niin kuin kaiken kaikkiaan. Kiitos. Sitten on tullut heiluttua vaikka ja misää. Mennään vähän tarinaa vielä eteenpäin. Eli nyt sä oot flamencoa ja mitä se muuten se kuubalainen musa, mitä sä siellä soitit, niin oliko se näitä soneja vai oliko se mitä oliko siellä kaikenlaista? No mä kävin silloin eka kerralla siellä pääasiassa vaan niin kuin instrumenttitunneilla, koska se, että siellähän ei niin kuin semmoisia harrastelijaorkestereita ole. Okei, ne on kaikki. Vaan ne on ammattibändejä, eihän mulla ollut mitään niin kuin jakoa sinne. Ja tota, niin se jäi tavallaan, mä en tajunnut sitä, kun mä sinne lähdin. Niin mä en ainakaan siinä vaiheessa vielä tietenkään, enkä ei ollut mitään asiaakaan sinne, eikä kuulunutkaan päästä, mutta sitten se oli sitä niin kuin kuuntelemista ja tavallaan sitä ammentamista sitten muuten. Sitten seuraavaksi,
mitä tapahtui niin kuin? Sitten seuraavaksi tapahtui tosiaan se, että se flamenco lähti avautuun ja siinä mä jo sitten niin kuin opiskelin sen OKL jälkeen mä sitten jotenkin olin saanut tämmöisen herätyksen, että ja sitten Kuubasta sen, että niin kuin lähtee jotenkin tekemään terveydenhuollon puolen työtä sinne, että kaupallinen työ kuulosti jotenkin, mä harkitsin jotenkin semmoistakin, mutta ja hain sitten lääkikseen, nämä on niin pitkiä tarinoita, kun mä oon istunut koulunpenkillä enemmän kuin kukaan muu, mutta mä opiskelin silloin sitten jo lääkiksessä ja sen takia mä oon ollut pitkään Oulussa ja meillä niin kuin äiti sitten sairastui syöpään silloin, kun itse kuitenkin mä olin vasta niin kuin vähän päälle 30, niin se oli semmoinen asia, mikä piti mua siellä. Opiskelin tosiaan lääkiksessä ja yhtä aikaa ammensin sit flamenkosta, mutta sitten niin nämä flamenco-bändin ihmiset alkoi valua kohti Helsinkiä ja Ouluun ei jäänyt ehkä semmoisia slotteja. Ja mä sain sitten kuitenkin ne lääkisopinnot päätökseen ja lopulta tein sen päätöksen, että mä lähden Espanjaan opiskelemaan sitä flamencoa ja mä lähdin Sevillaan ja olin siellä niin kuin helmikuulta sitten elokuulle ja pääsin Ramon Porriinan, siis tyyppi, joka on niin kuin kehittänyt ikään kuin sen kahonin soittotyylin, miten Paco de Lucía on kompattu. Ramon Porriinan veli Piranha on se kuuluisin, joka on soittanut niin kuin Paco de Lucialle jatkuvasti. Siinä oli Alain Perez bassossa, joka on kuubalainen basisti. Aivan huikea. Palasi Paco de Lucian kuoleman jälkeen Kuubaan takaisin. Mutta niin kuin mä pääsin tämän Ramonin kanssa työskentelemään ja se oli aivan siis niin kuin tajunnan räjäyttävää, mutta oli myös Jorge Perez, joka oli tuolla sitten Esperanza Fernandezin niin kuin tanssi- ja laulukoululla lyömäsoitinopettajana, niin kuubalainen jäbä, joka oli tullut taas Espanjaan ja opetellut flamencon. Ja se taas pystyi olemaan se henkilö, joka niin kuin teki sen avauksen ikään kuin kuubalaisen musan ja flamencon välille. Ja kun hän ei ole natiivi niin kuin, tai syntynyt flamencoon, niin se pystyi, ja hänellä oli siis hyvä tuo kuubalaisen musan koulutus Kuubasta, niin sehän pystyi selittämään mulle, että mistä siinä flamencossa on kysymys. Joo. Ja sellainen termit ikään kuin selittää ulkopuoliselle, eikä hän vaan naksutellut, että no klave on nyt näin päin, tai että tässä nyt niin kuin mennään niin kuin Kuubassa se turhautuminen, että joku rytmi on saatu haltuun ja sen jälkeen niin opettaja kysyy, että no miten päin tässä sun mielestä klavee menee, niin herra jumala, mä surpiten lähden sen rytmin päässäni kolmosen takapotkulta ja et tiedä niin mitään käsitystä siitä, mitä se on siinä kokonaisuudessa. Kuinka se muuten sitten, selvisikö se sulla, rupesiko se aukenemaan se klave niin siellä Kuubassa vielä no, vai vasta sitten tuolla? Pikkuhiljaa, mutta onhan se tie se ja tavallaan se, kun se ei ole meille äidinmaidossa annettu. Niin, se on sisäänrakennettu. Niin jotenkin se, että niin kuin paljon on sitä, että siihen jää, mä koen, että siihen jää semmoinen väli ikään kuin toinen natiivina, niin kuin vähän sama kuin mä itse yrittäisin opettaa suomen kieltä jollekin. En mä tunne niitä kielioppisääntöjä. Just näin. Kyllä, mutta osaat puhua sujuvaa suomea. Mutta osaan puhua sujuvaa suomea. Ja nopeasti. Erittäin nopeasti. Just näin. Kyllä. Mutta joo, jäätiin nyt siihen, eli puhuttiin, vähän klaveakin sivuttiin tässä näin, joka jäi jo kysymättä tuossa Kuuba-vaiheessa, mutta tämä flamenco-hommakin perustuu klaveen. No, se ei niin kuin, siellä on tavallaan, siellä on omat paalot, eli ne omat tyylit, siellä ei ole samanlaista klavea, mikä on niin kuin kuubalaisessa musassa. Ja se on niin kuin tavallaan suorempaa kuin kuubalainen musa. Vaikka siellä on myös 6-8 osaa paaloja, eli tyylilajeja, mutta sillä se on, niin kun, se on erilainen se perinne. Siinä on kuitenkin, jos nyt ajatellaan jotakin, mitä siitä tietää siitä taustasta, niin se tulee sieltä Orienten suunnalta, vaikka siihen on paljon kytkeytynyt matkan mukana kaiken näköisiä asioita. Mutta kuitenkin niiden ehkä alkuperät on tietyllä lailla niin erilaiset ennen kuin mennään tavallaan niihin vaihtolauluihin siinä mielessä, että ne on sieltä niin kuin tavallaan canciones, ida y vuelta on tavallaan niin kuin laulut niin kuin mennessä ja palatessa, eli sitä vaihtoa sitten. Ja ne on erityyppisiä sitten ne, niin kuin ne laulut ja ne paalot, jotka liittyy siihen Kuuba-suuntaan, tai mä koen ainakin niin taas. Kaikki flamenco-poliisit, mukavaa lauantai-päivää vaan sinnekin, niin se, että kuin sitten se
Se on erilaista. Se on niin kuin, siellä on nämä, ollaan enemmän niin kuin even ja straight niin kuin soitossa lyömäsoittajan kannalta. Just näin. Onko siellä mitään muita, mitä lyömäsoittaja soittaa kuin sitä kahonia? Nykyään soittaa siis vaikka mitä perkussioita. Ihan siis perus shakerihässäkät, pellit, ootapas nyt. Kuinka paljon se flamenco on niin kuin tanssitapa? Kuinka paljon se niin kuin on siinä sitten? No sehän on tosi paljon läsnä. Jos ajatellaan, että on tanssia, laulaja, kitaristi ja lyömäsoittaja, niin tanssia seurataan. Tanssia niin kuin ilmoittaa, että mitä tapahtuu ja mitä tehdään, pyytää laulajalta laulua, pyytää kitaristilta välifalsetoja eli melodiapätkiä ja lyömäsoittaja on se, joka virittelee ja levittelee kaikille sitä punaista mattoa, niin kuin se nyt monesti yleensä aina onkin. Ja jos se on tanssia, niin laulaja on se, joka liidaa. Ja sitten jos on kitaristi ja lyömäsoittaja kahdestaan, niin kitaristi liidaa. Ja sitten lyömäsoittaja saa joskus ehkä soittaa sholon. Ja joo, siinä on tämmöinen tietynlainen hierarkia. Ja siinä on ikään kuin tietenkin niin kuin kaikessa se kieli, että miten kommunikoidaan, miten pyydetään, miten tanssia pyytää laulajalta laulua, miten biisit lähtee. Siellä on aika semmoisia tiettyjä rakenteita, mutta onhan kuubalaismusas myös. Mutta se tanssi on niin kuin kuubalaismusas tavallaan, okei, pari tanssia ensinnäkin, sitten taas flamenco on niin kuin yksilötanssia. Pääasiassa se ei ole niinkään semmoista bilettanssia, ihan niin kuin, vaan kuubalainen musa toisaalta on sitten paritanssia tai yksilötanssia, miten nyt kuubalaisetkin itse sitä tanssii molemmilla tavoilla. Ja se on niin kuin kansantanssia tavallaan enemmän kuin sitten taas Espanjassa flamenco, joka ei enää ole kansantanssia. On toki jossain vaiheessa ollut niiden ihmisten keskuudessa, joilla se on ollut arkipäivää sen harjoittaminen. Jos nyt ajatellaan, että suurin piirtein tällä pikakelauksella ollaan mietitty tätä sun matkaa läpi ja ollaan päädytty tähän flamencoon. Niin mitä sen jälkeen on sitten vielä matkassa ollut? No sit mä olin, kun mä olen siis opiskellut Tornion konsalla. Mä lähdin sinne 20... Kun mä en päässyt niin konservatorioihin silloin heti puolen vuoden soittokokemuksen jälkeen. Niin sit, kun mä olin Oulussa, niin sit mä ajattelin, mä hain Ouluun ja mä hain Tornioon. Ja sitten lopulta mä onnistuin pääsemään Tornion konsalle ja sieltä on sitten ollut, se on mikään niin kuin runsauden sarvi, sekin lopulta on ollut, vaikka jos ajatellaan sitten Suomen pohjoinen, että no se ei ole metropolia ja se ei ole Helsinkiä, se ei ole pääkaupunkiseutu ja jotenkin niin kuin, että se matka on ollut mahtava ja että mulla on tälläkin hetkellä aktiivisesti elämässäni ihmisiä, jotka mä oon tavannut siellä ja ne verkostot on syntynyt myös sieltä, muun muassa Praktikin Paula, aivan huikea tyyppi ja kollega. Ja sieltä kun mä sain muusikon perustutkinnon, niin sitten mä kauan pyörittelin sitä, että mitä mä teen. Ja tiesi, että maisteriohjelmat oli tullut silloin olemassa oleviksi ja että mä voin hakea siinä muusikon perustutkinnolla maisteriopintoihin. Ja Espanjassa tavallaan kun on, niin eihän siellä ole mitään flamenco-koulua, että en mä saanut mitään niin kuin todistusta siitä. Että mitä mä nyt oon käynyt ja minkälaisen kokonaisuuden. Ja sitten pyörittelin sitä ja sitten mä hain Kokkolaan, kun siellä on kansanmusapuoli. Mä olin hakenut aiemmin kansanmusa-osastolle Siballe, mutta Hannu Saha sanoi mulle, että miksi soitat täällä flamencoa. Mä että no Ricardo Padillakin on kansanmusapuolella ollut ja että ei ollut muutakaan paikkaa minne mennä. Hannu sanoi, että no hae sinne Glomaasiin. Ja sitten mä sanoin, että okei, että aha, tämmönen on. Ja sitten mä tein Kokkolasta opintoja. Mä en ole sieltä valmistunut. Kossin Riitalle kaikki pahoittunut siitä, mutta se antoi semmoista ponnistuslautaa ja mä sain tehtyä kursseja sieltä. Ja lopulta sitten, kun se on niin kuin toi Glomas on Sibelius Akatemian ja Tanskan Aarhusin, Royal Academy of Music Aarhus, niin sen välinen koulutusohjelma, niin sitten kun laittoi kaikki opinnot ja kaikki niin kuin yksiin, niin ne katsoi, että se riittää ikään kuin kandin verran, että voi maisteriin hakea. Ja sitten mä hain sinne vanahalla iällä. Ja mä olin nimittäin käynyt lääkistä 2 vuotta, niin mä lähdin sinne Tornion konsalle, kun lääkiksessä voi olla 2 vuotta pois. Ja sitten mä tein sitä sen viimeisen vuoden, pystyin tekemään niin kuin yhtä aikaa molempia. Ja Espanjasta silloin 2013, kun mä palasin, niin mä en palannut enää Ouluun, vaan mä menin silloin sitten Kokkolaan hetkeksi ja sieltä mä tulin sitten Helsinkiin. Just näin. Ja miten tämä Sibis-tarina nyt sitten
menestyä. Mä ehdin siinä Helsingissä olla ja taas pohtia sitä asiaa. Sitten mä tapasin ihmisiä, jotka siellä Glomasissa oli ollut ja tajusin, että okei, kannattaa ne läystäkkeet laittaa yhteen ja näin. Ja sitten pääsin onnekseni sinne opiskelemaan. Se on kuitenkin, kun se on maisteriohjelma, niin se on niin älyttömän lyhyt ja vapaa, että niiden omia intressejä pystyy tutkimaan. Ja siinä vaiheessa mulla oli jo tämä suuri naisasialiike, kun se on ollut elämässäni mukana aina. Ja mä olin tajunnut tämän, että naiskomppisoittajia on Suomessa tosi vähän. Naislaulajia on todella paljon. Naisrumpaleita on muutama. Miksi tytöt ei kiinnostu? Mulla oli ollut rumpuoppilaanakin, niin kuin, tavallaan, jos nyt voi tässä yhteydessä sanoa, että tyttöjä siis syntymässä on naisiksi anatomisesti määriteltyjä ihmisiä. Ja et ne ei niin kuin jatkanut. Et mä katsoin, sit mä tein gradun lopulta siitä, että mä tutkin tilastot ja haastattelin kuubalaisia ja suomalaisia naisrumpaleita. Sai olla lyöjiä, mutta niin, että niillä on niin kuin rumpuset taustaa. Kun mä ajattelen, että se on erityinen soitin, johon liittyy tiettyjä, aika maskuliinisiakin hyveitä ja ikään kuin semmoinen tulkinta siitä, että mikä on hyvää rumpujen soittoa, niin on aika yksioikoinen ja ehkä aika paljon myös semmoiseen pohjois-amerikkalaiseen niin kuin estetiikkaan pohjaavaa. Niin mä ajattelin, että nyt mä räjäytän potiin ja teen teille näkyväksi, hyvät kanssaihmiset, että mistä on kysymys. Ja tavallaan mun oletukset piti paikkansa. Ja ihmisten kokemukset kentältä on moninaisia ja myös sitä, että on vaikea tulla näkyväksi tai että et niin kuin syyt sille, mitä siellä taustalla on, niin on meidän yhteiskunnan rakenteessa olevia, mitä meidän arkipäivisi edes mietitä. Ja sitten kun haastaa ihmisiä tavallaan niiden kanssa, niin olen saanut aika rajujakin reaktioita oikeasti päälleni siitä, että puhutaan siitä, että substanssiosaaminen ei vaan riitä ja että niin kuin, mutta siinä on jotain, että ne niin kuin nuoret naiset luopuu siitä soittamisesta siinä vaiheessa, kun pitäisi hakeutua ammattiopintoihin. Ja meille ei ammattiopintoihin niin kuin hae. En ole naiskomppisoittajia, vähän basisteja joo, kitaristeja yksittäisiä ja rumpaleita aivan yksittäisiä ihmisiä. Ja ihmiset on tyytyväisiä siihen bändikuvaan, että tavallaan pojat soittaa, tytöt laulaa. Näin karrikoiden. Joo, mutta mä luulen, että tämä asia on varmaan muuttumassa. Toivotaan, mutta aika hitaasti tilastoiden niin mukaan. Muuttumassa, koska ainakin niinku, kyllähän Suomi seuraa samalla tavalla maailman trendejä. Ja kaikki tommoset, jotka pääsee esille, naiset, tämmösiä, niin kyllähän ne antaa niinku sitä semmoista esikuva-asiaa siinä, että ne ihmiset, ehkä ne naisoletetut sitten, jotka on kenties joskus miettineet ja soittaneet, niin hakeutuvat sitten niihin opintoihin ja pääsevät esille. Toivotaan, että se muuttuu ja me saadaan muutettua tätä, että esikuvien Cindy Blackman yksi monista. Se on yksi, joo. Ja on näitä muitakin. Mun mielestä joku tämmöinen naislaulaja, joka on äärimmäisen kova timbalissoittaja. Joo, toi Siila ja ihana glitterit lähtee timbaleksen päältä. Ja jotenkin se, että mutta se liittyy mun mielestä jotenkin semmoiseen naisjohtajuusilmiöön ja kaikki tavallaan näihin yhteiskunnan positioihin ja siihen, miten me mielletään, minkälaiset me mielletään soittimet. Että edelleen niin kuin tavallaan se, että annetaanko tytölle pasuna vai huilu silloin lapsuudessa. Tai että meillä liittyy mielikuvia, joista me ei ehkä olla aivan tietoisiakaan ihmiset niin kuin silloin, kun me, ja me ei ajatella niitä silloin, kun me tavallaan tehdään arkipäivän ratkaisuja vaikka niin kuin lasten suhteen tai omien valintojen suhteen. Ne on niin kuin semmoisia piilossa olevia asioita, joista meidän pitäisi päästä puhumaan, mutta muutosvastarinta ja muutos on aina haaste ja välillä hidasta, mutta mä kans toivon, että se on muuttumassa ja että ei olisi enää niinku tyttöbändejä TikTok tai että se olisi niinku, että on naissoittaja vai että ollaan soittajia. Kyllä, kyllä. Siitä nyt kaikki te naiset, jotka olette tätä asiaa pohtineet, niin ottakaapa vinkistä vaariin. Kyllä, joo. Mä sanoin, että on ihana niin kuin maailma.
aivan järkyttävän suuri ja semmoinen, ettei niitä saa kaikkia otettua haltuun. Ei vaikka eläisi Metusalemi-ikäiseksi. Mutta se on se on niin rikas maailma, että mä toivon, että sieltä ammennetaan myös rumpusetin ohella sit niin kuin eri niin sepä se, kun tässä on niin monenlaista. Niin. Vaikka aika on nyt mennyt jo ihan hirveästi, mä haluaisin nostaa siis yhden todella merkityksellisen henkilön, joka on Helge Norbakken. Norjalainen rumpali, perkussionisti, jatskoulutuksen saanut, tuli opettamaan silloin Siballe. Aivan huikea mies, aivan huikea tyyli soittaa, aivan huikea niin kuin tapa suhtautua musiikkiin. Hän hyödyntää sitä omaa niin kuin jazz-koulutuksessa saavutettua niin kuin independenseä, mutta soittaa niin kuin todella originellisti ja todella originellia ratkaisuja. Siinä on sellaisia katkaistuja tsembejä ja pellit on semmoista niin kuin romua, että se on aina tullissa kiinni, kun se lähtee soittoreissulle. Mutta sen tapa ajatella siitä musasta oli aivan räjäyttävää ja se sanoi jotenkin, että kun nämä traditiot, mihin me ei synnytä, on niin vaikeita ottaa haltuun, koska ne on lähestulkoon elämänmittaisia matkoja. Ja hän oli silloin itse reilu 50 mies ja se sanoi, että kun hän on herännyt vasta näihin asioihin niin myöhään, että hänen elämä ei riitä minkään tradition opetteluun kokonaan, että hän on Senegalissa viettänyt aikoja niin kuin länsi-afrikkalaiseen lyömäsoitin perinteeseen tutustunut. Hän sanoi, että hän ajatteli, että maailma on kuin kirjasto. Ja sitten siellä on soundeja. Ja se, että hän voi lainata sieltä kirjastosta soundeja niin kauan, kun hän ei, ja tekee selväksi ihmisille, että hän ei soita minkään tietyn tradition mukaisesti. Ei edes yritä, vaan hän ikään kuin lainaa niistä niitä soundeja, mitä hän käyttää sitten sen oman musan tekemiseen. Ja se vapautti ihan hirveästi. Ja aivan huikea pedagogi, ja mä jossain vaiheessa mietin, että jos Jumala on olemassa, niin kyllä se varmaan on Helge Norbakken. Mutta se katkaa aivan niin kuin käsittämätön soittaja, mutta se käsittämätön heittäytyminen ja semmoinen nöyrä, semmoinen nöyryys, mikä sit ihmisestä huokuu sen musiikin äärellä. Aivan huikeeta. Kiitos Helge. Mahtavaa.